Mun nimi on Jaakko Nurila, toimin Lapin sotilassoittokunnan päällikkökapellimestarina. Rovaniemellä on aloittanut tuossa 90-luvun alussa varusmiehenä. Ja kävin siinä näitä opisto-upseerin peruskursseja tämmösiä, ja siitä valmistuttua niin aloitin täällä sitten niin kuin päätoimessa soittajana ja oma soiti on tuo saksofoni. Mä en kerennyt sitä kovin pitkään olla, niin tarjotusti tehtävä Oulun suunnalta. Siihen aikaan toimin Oulussa Pohjan sotilassoittokunta, ja siirryin sitten vuonna 1994 sitten tuonne Ouluun töihin. Ja olin siellä sitten niin kauan, kunnes soittokunnan toiminta tosiaan päättyi 2014, ja takaisin tulin sitten Lapin sotilassoittokuntaan kapellimestarin tehtävään. Mulla on semmoinen aika vahva tämmöinen musiikkipedagogitausta, että työn ohessa mä oon opiskellut sitten ensin Lahdessa aikoinaan konservatoriossa musiikkioppilaitoksen opettajaksi, ja täydennisin sitten sitä tutkintoa Oulussa ammattikorkeakoulussa tämmöiseksi musiikkipedagogitutkinnoksi, ja tein sitten siinä näitä tämmöisiä solistisia erikoistumisopintoja, ja tämän jälkeen sitten hakeuduin vielä tuonne Sibelius-akatemiaan sitten solistiselle puolelle ja valmistuin sieltäkin sitten 2006. Ja tulipa yliopistossakin tehtyä tämmöisiä musiikinopettajan opintoja, mutta ne jäi sitten kesken siinä. Mutta tosiaan saksofonia soittelin sinne maisteritutkintoon, ja samaan aikaan sitten kun viimeistelin näitä solistisia opintoja, niin aloitin kapellimestariopinnot myös sitten Taideyliopistossa. Ja 2008 sitten olen kapellimestariksi valmistunut. 2014 siirryin Rovaniemelle kapellimestarin tehtäviin, ja nyt sitten olen tässä reilu 2 vuotta hoitanut niitä päällikön tehtäviä tässä soittokunnassa, ja seuraava tehtävä on tosiaan tuolla Tikkakosken suunnalla. Ja genre vähän muuttuu big band-tyyliin, ja sillä lailla palaan alkujuurille, koska saksofonistina on toki tullut soitettua big bandissa, muun muassa täällä Rovaniemellä ja Rovaniemen big bandissa, ja sitten minä olin Oulussa perustamassa semmoista Oulu Stars big bandia, jossa toimin sitten useamman vuoden kanssa soittajana mukana, että on kyllä ihan mielenkiintoinen tehtävä mulla edessä. Haikein mielihän tätä soittokuntaa jättää, että mun mielestä nyt on tosi hyvällä mallilla tämä soittokunnan toiminta, että meillä on kaikki tehtävärivit on täynnä, ja on tullut hyviä tämmöisiä uudistuksia, mukavia nuoria uusia soittajia, toki vanhatkin soittajat on mukavia, mutta tuntuu, että sitten tämmöiset henkilövaihdokset niin kuin omallakin kohdalla, niin kyllä se aina virkistää sitten sitä orkesteria, mutta kyllä mä silleen niin kuin hyvillä mielin jätän tämän seuraajalleni Ville Paakkunaiselle, että täällä on tosi hyvä olla töissä ja mukavia ihmisiä, ja orkesteri soundaa tällä hetkellä hyvältä, että se on niin kuin mukavaa tehdä noiden kanssa musiikkia. Lappihan on, ja Rovaniemi on hieno paikkakunta, että tykännyt aina täällä olla, ja jatkossakin tuun varmasti kyläilemään kavereiden tykönä, ja on jotakin soittoreissujakin luvassa tähän suuntaan, ja aika näyttää sitten, kuinka usein pystyy täällä visiteeraamaan. Rovaniemen kirkossa perjantai ehtoona on sitten minun jäähyväiskonsertti, ja sen nimi on Halkiaikojen, ja se liittyy tuohon Juha Piston sävellykseen, samannimiseen sävellykseen, ja meillä on semmoinen tunnin konsertti siinä, ja siinä on valinnut tämmöistä ohjelmistoa, mikä mulle on ollut tärkeää musiikkia. Straussin Puhalin serenaadi, sitten on tämä äskeinen mainitsemani Halkiaikojen tilausteos Puolustusvoimille, ja Aru Tynjanin trumpettikonsertto, mikä on hieno Puhalin konsertto sillä lailla, että siinä on tämmöistä jotain ruutia, mistä minä olen aina pitänyt, ja Pentti Ojala on mulla siinä sitten solistina, ja konsertin päättää sitten Korsholma sinfoninen runoilma, minkä olen sitten itse orkestroinut aikoinaan omaan orkesterijohdon A-tutkintooni. Lämpimästi tervetuloa konserttiin, nähdään kirkossa ja nähdään myös virtuaalisesti sitten siellä virtuaalikirkko.fi-sivuilla.
konsertti on vapaa pääsy. Kiitoksia vaan yhteisistä vuosista ja tsemppiä kaikille rovaniemeläisille ja Lapin sotilassoittokunnille.